Moikka vaan kaikille! Ja tänään me avataan Italian Brainrot-kortteja. Sen lisäksi me maistetaan myös tällaista keltaista primea ja avataan Pokemon-kortteja. Avataan ekaksi vaikka nämä Pokemon-kortit ja sitten noi Brainrot-kortit, koska me veikkaan, että ne on aika hulluja. Eli tässä Pokemon-jussa minä ostin. Tässä on tällainen yksi iso kortti, tää on siis mun lempipokemon. Sen lisäksi tässä on Sen lisäksi tässä on pienempi versio siitä isosta kortista. Ja sitten yksi tällainen toinenkin kortti tästä kyseisestä Pokemonista. Ja sitten tässä on 4 pakkaa, mitkä me myös tullaan avaamaan. Tässä jos tää tehdään tälleen niinku, että 1, 2, 3 ja 4. Tän tainnut muuttua, kun tässä tuli heti aluksi tällainen hieno, sitten tuli tällainen. Tuli tällainen. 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 Sitten nää muut ei oo hirveen ihmeellisiä. Tässä oli yksi tällainen kiiltävä. Tää on ihan hieno. Avataan seuraava. Me veikkaan nyt, että tää on nykyään sille, että vaan tästä aluksi tulee se vika on se hieno. Se on tällainen. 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 Sitten enemmän kortteja. Tällainen. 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 Tää on hieno. Täällä saattaa olla myös sitä arvoa. Laitetaan tänne arvokkaiden korttien pinoon. Ja tän laittaa sinne myös sen ekan kortin, mikä me saatiin tän. Laita se vaan sinne. Ja sitten pikapakka. Tällainen. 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 Toinen hyvä pulli. Tääkin on kyllä aika hieno. Voin sitä tänään sun myöhemmin. Siinä meillä on kaikki Pokemon-kortit avattu. Sitten olisi aika maistaa keltaista Lemonade Primea. Mielestäni tää on aika hyvää. Tää on sitruunan makuinen. On ehkä paras prime. Tää maistuu niinku sitruunalimpparilta vaan ilman, mutta tää on vaan ilman kuplia. Tää on kyllä tosi hyvä. Juu, se loppuu myöhemmin. Ja nyt tää, mitä kaikki on näitä odottanut. Italian Brainrot-kortit. Ois kyllä kova, jos me saadaan vaikka tuntumista huuru. Larila. Tällainen. Nyt täällä on vähän kukkaruukussa, se näyttää aika surulliselta. Sitten meillä on Skogomotta Marmotta. Tästä me en oo aiemmin kuullut, mutta
hassun näköinen. Spunta Blue Manara. Tästäkään minä emme kuule kuulitse susi. Koko Meero vampyyrä. Tästäkään minä en aiemmin kuullut. Mitäköhän paljon tällaisia niinku on? Sitten on Zuckerbergamotto, joku tällainen itse sokerimies. Sitten on Rock'n'Ball Sprutzaball, joku itse biljardipallo. Tää on Bombardiro Crocodilo. Tää on aika hauska, tää nyt tältä pikkuselta. Mun lempari Bombini Kusiini. Tää on kyllä aika hienon näköinen. Tartaruga Taglitella. On tällainen karvainen kilpi, kun nää vielä aika pitkät sormet. Porcellis Brazzo Cosmico. Tällainen avaruuspossu. Branzino BBQ. Tällainen kala, millä on naama. Spargiplia pintavigna. Tällainen viinirypäri. Spadolota trappola sterilla. Joku tällainen itse outo mies. Sitten vikana Plumigio Gorgonzu. Joku tällainen kuutio. Siinä oli tää video. Nähdään ehkä ensi videossa. Oli hyviä kortteja. Ja se on